Nyt on hyvä. Miten sä voit tätä strafeeta? Voi, ei, miksei sä voi strafeeta? Kyllähän sä saa strafeettua. Kyllä se strafee saa. Silleen sä sitä hyppyä, mikä on... Ai, tuo on kaksi miestä ihan tuolla tiellä. Toi sun... videorutto. Se on se tiellä. Ossa on jepsiä tiellä! Olen. Tiellä, tiellä. Ja muuhun on su. Vittu. Mulla on tää mönki ja mä tuun iimaa. Mutta kun ei se... Eikö se mönki? No. Ne onneksi ampu savua, että ne ei nyt itsekään näe mua. Tai heitti savua. Onko sä tiellä? Olen keskellä tietä. Siellä oli kato neljä niitä miehiä ihan siinä näkyvissä jo. Niin mä en pystynyt yksin niitä kaikkiin. Nyt tää toi mitään vitun keskusnappu, kuka vaan pelata. Mistä vetoo, niin mä bleed out samalla hetkellä, kun sä saat sen palkin täyteen. Mä laitan explosivetta mieluummin. Okei. Okay. Ja sit se tapan sulla kaikki. Strategista. Se on tää puolustussodan strategia. Aahan. Enkä mä nyt saatana ole maassa. Mä kestää näitä saatana osumia. Muista pyöriä vaan. Aikamoiset mätöt. Siellä on vielä. Tuolla joo. On kolme. Edin. Okei. Okay. Kyllä siellä joku vielä on. Mä oon täällä syrjemmässä, nyt olen paremmin pelata kuin eilen. Tarkemmin. Joo. Ilman muuta. Täällä on yksi taloneessa, mutta mulla oli lipas näköjään, mä olisin tappanut sen. Kaksi kertaa. Kuoli. Hei! Vittu! Mä en edes nähny. Ensimmäisellä napsatti mut alas. Mä oon täällä talon nurkalla. Joo, mä näen sut. Tää alkoi niinku viimeisessä, että mä kuolen koko ajan. Mä oon vähän liian esillä. Mutta ikuhan sä sieltä jostain ihan vitun kaukavaa. En kyllä yhtään tiedä, että... Tää on joku salaisin kohdalla. Mä näin, kun toi meidän oma tapettiin tohon mun eteen. Kuvala, selviänkö mä hengissä takaisin tota... takaisin turvaa? Selvisi. Luulen, että kyllä. Täytyy olla vähän varovaisin. Mä oon liian jotenkin reckless. Mistä se tulitus tulee? Metsästä. Tuolta. Ranu. Meiltä tapettiin yksi tyypi. Joo. No. Pääsi johonkin katolle kurkista. Ne tappaa sut ennen kuin sä pääsit edes katolle asti. No kokeile mennä tänne torniin läpällä. Okay. Tää on tyhmää, mutta...
Ainakin mä tiedän, missä sä oot. Ainakin he tietävät, missä hän on. No jaa! Anta oikealta. Tää on epäreilu. Ei se näe sua siihen edes, kun mä oon siellä maassa. Juu, ei näe. Kiva, kun tää ihan suoraan runkkaa vaan sua. Mä luulen, että pitäis hoitaa haavat, mutta se vaan rupes runkkaamaan. Jeden. Przejmuję dowodzenie. Mikä hiilailu. Se on itse asiassa hyvä taktiikka, että toinen pysyy edes hengissä. Se on jo. Välillä kun mä katon noita meidän vanhoja striimejä, niin mä huomaan ne viholliset, joita mä en huomannut itse pelitilanteessa. Niin kun näkyy jossain siellä näkökentän laidalla jotain liikettä, ja mä niin kun, sitä ei huomaa pelatessa, mutta sitten huomaa jälkikäteen, kun, että oisa mun toteanut huomata saatana. Mutta kun sä seisot pystyasennossa, eli kontrolli pohjaa ja painat kaksois-V:tä, niin silloin se saa noin paperit kerättyä paremmin. Hyvä. Niin joo, sekin pitäis päivittää. Sä pääs pikkusen ylemmäs autokyvystä, silleen ampu. Sä oot siellä. Mä tapoin sen viimeisen miehen. Tapoiks sä? Tapoin. Sen takia toi trikkeri. Näiden papereiden mukaan tässä lähellä on farmi, joka on entinen huumesyndikaatin piilo. Mä laitan satselit vahingossa. Me voidaan mennä sinne eikä meitä sieltä kukaan etti. No käydään katsomassa! Kaikki liikkeelle! Mitä nyt saat satsuja? Ja miks? Otiks sä juuri kaikki rahat muuten jäännössä? Joo, kaikki on viety. Miten konekin miksi ei se tullut sitten se... Okei, huoni näköjään otettu. Tuli se! Sä missasit sen vaan. Okei. Okay. Tuli se trikkeri. Mä vissiin keskityin tuohon inventaarioon sillä väliin. Tässä tuli aikaisemmin. Tuli vähän väärässä järjestössä. Ei, jaa, minä olin se, joka laitoi pohjaa. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Laito räjäytyksen sit sen pommi. Vittu, en. Häh? Oli se pommi siinä, mutta en mä kyllä klikannutkin nappia ollenkaan. Miks mä olisin klikannut autosta? Enkä mäkään. Niin mä just menin autoon sisään. Me ehdit jo liikkuu vähän matkaa ennen kuin sinä. No. En mä tiedä jotain. Ehkä sä ajoit sen vahingossa sen pommin päältä ja se räjähti. Ei se pommi, oli siellä ihan toisessa paikassa. Niin, mutta ehkä mä... Mitä ukken kohdalla? En mä usko, että sä teit mitään. Ehkä tää on sit niin herkkä tää keskusnappi nyt tässä uudessa hiiressä, että...